Tilaa mun kanava. Kirjoitusaika! Let's go! Nyt lähdetään taas näpsyn näpsyn! Ootko sä valmis näpsyn näpsyn? Kyllä sä oot valmis näpsyn näpsyn. Mä en oo valmis, mun on pakko, joten let's go! Näpsyti näpsyti! Uhuhu! Kuka nyt ei haluisi näpsyti näpsyti, hei? Näpsyti on leppari näpsyti! Ja nyt mä muistan, että mä voin käyttää myös tätä näpsyttämisen, no niin. Eli tossa takana voi olla, mä katsoin videon, siinä takana voi olla tyyppi, niin nyt mä tiedän, että tossa takana voi olla tyyppi. Ja toi ääni ei merkkaa mitään, senkin mä tiedän. Moi. Se on melkein vaan parempi, jos noi tuhlaa aikaa tossa keskellä, kävellen. Se, että ne on tuolla hyllyssä. Säästyy vähän mun hermot ja kaikki. Ja melkein kannattaisi niinku antaa olla vähän pitempään, että niinku pystyy tuhlaa sitä aikaa. Siinä! Shit, se meni niin hyvin! Missä se oli? Ei hitto, se oli varmaan siellä kaapin takana siellä jossain. Mut mä löysin viimeinkin sen paikan, missä ne aina oli. Mistä mä en löytänyt niitä, vaikka mä olin kattonut kaikkialle. Se oli siinä pöydän päällä sen kellon takana. Perhana. Mutta kato, ei ne tullu edes noihin muihin paikkoihin juuri ollenkaan. Ne tulee vaan tähän tietyllä alueella. Mutta ei kannata katsoa kuin tätä aluetta tässä näin. Aa, ne ei ole edes lähtenyt vielä, joten ei tarvitse katsoa mihinkään. Mä toivon, että tästä alusta saa semmoista pikku boostia odottamaan tässä alussa. Ja vaan keskittyy täysin, että siellä on eka. Mä odotin tarkoituksella. Mä viimeinkin osasin odottaa tarkoituksella. Ei hitto. Mä en tajunnut, että se lähti siitä edestä. Mä koitin hän peilata, että jos se pysyisi siinä mun edessä. Se olisi ollut kova. Tulee toi. Tää ei ole hyvä, että tulee toi. Ei hitto, oliks se siinä kellon vieressä? Ei se ainakaan vaikuttanut olevan missään muualla. Voi perhana! Okei, kaksi mä pystyn jo handlaa aika hyvin. Tulee semmonen olo, ettei tossa voi olla mitään, kun siinä tiiäks tuonne pikku valonkajat tosta kellosta. Se ottaa sellasen false sense of security. Just kun mä sanoin, että kaksi sujuu, niin eipä sujukaan. Mä vedän paljon hitaammin. Mä näpsyttelen liikaa. Pitää tehdä näin. Sitten mun pitää tehdä näin. Sitten pitää tehdä näin. Sitten pitää odottaa. Sitten mä teen taas näin. Mä teen noin. Mä teen näin. Teen näin. Sitten teen noin. Sitten teen näin. Siellä se oli. Sitten teen näin. Sitten teen noin. Sitten teen näin. Sitten teen näin. Sitten teen noin. Mä teen... Aha, sä oot siellä uudestaan, okei. Okay. Mä teen tuollaiset sweepaukset tonne. Mä katon nopeasti tästä näin. Noin. Mä teen näin. Teen noin. Mä katon siellä. Siellä oli tyyppi. Siinä on toinen tyyppi. Noin. Teen taas näin. Noni. Ei näy ketään. Ei. Näin. Noin. Siellä on tyyppi. Näin. Mä katon ton hyllyn. Miten se punainen oli, joka hyökkäs? Se punainen oli siinä mun vieressä. Mut sit se jotenkin jatkoi sitä hyökkäystä siellä hyllyssä. Niin. Ihan sua kunnon ihan oikeesti. Hitto, tätä on myös varmaan ihan raivostuttavaa seurata. Noniin. Mikä ihme? Sieltä kuuluu. Moro. Aha, moro! Kannattaa aloittaa vaan alus näin mä.
Ei! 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 Missä se oli? Ei! Se oli niin hyvä yritys. Se oli niin hyvä yritys. Se oli mulla. Mun olisi tarvinnut vaan löytää toi yksi ja se olisi tyyli ollut siinä. Oh man. Okei, mun pitää vaan muistaa katsoa tuo. Okei, mä oon jää tähän keskellä. Keskellä hyvä. Keskellä hyvä. No siinä. Noniin. Ja toi on tyhjä. Swoop. Swoop it, swoop. Swoop. Koko pöytä pitää katsoa tonne asti. Toi on tärkeä toi pöydän pääty, koska siellä on tosi usein tyyppi. Noniin. Eli swoop. Noniin. Sit swoop. Ja sit. Swoopity swoop. Kui saatana. Minä olen näin tuleva. Ei sairas, mä tein sen! I done did it, guys! Oh my fucking god! Hell yeah! Niinpä, mä pääsin sen läpi! Voitko uskoa? Dude, mä pääsin sen läpi! Eikö sä ymmärrä? Mä pääsin sen läpi! Oh man! Se oli niin lähellä! Näittekö te kuinka lähellä se oli, se edellinen? Siis mä viime hetkellä mä käänsin sen, mä kävin ne kaikki, mä kävin ekaks tuolla, sit mä katoin keskellä, mä katoin korin, viime hetkellä mä taitoin sen tuolla noin, lonkalt ammuin sinne kirjahyllyyn ja se oli siellä! Oi vitsi! Siinä oli hyvä tuuri. Mut kuten me muistetaan, lolbitti, se on raivostuttava, mut se on mahdollinen. Ota pitkiä askeleita, koska mä tiedän, että se tulee vasta tuolla puolivälissä oikeesti vastaan se tyyppi. Tässä ei oo mitään pelättävää. Nää tyypit vaihtaa yllättävän paljon paikkaansa. Ei ne mun mielestä näin paljon vaihtanut paikkaa viimeksi. Kuinka kauhea. Ei ne vaihtanut yhtään näin paljon paikkaa viimeksi. Ne pysy melkein paikallaan viimeksi. Eikä tässä voi olla kun mennä ihan törkeen hitaasti vaan. Ihan älyttävän hitaasti. Ihan pari askelta kerrallaan ja sit vaan toivoa, että mä pääsin tän läpi ykkösellä. Koska tähän tulee menee aikaa. Mitä sä teet? Pelästytän mut! Mä pelästyn, mut sit mä tuun takas. Nei, haluatko sä, että mä tuun takas ihan oikeesti? Noin niinku unsecure sun omasta pikkualueesta. Mitä väliä silloin, jos mä menen sun ohi?
Jos sä pääs mut kerralla, mun ei tarvi tulla flasettelemaan sun naamaa kertaakaan. Mun ei tarvi palata. Mut jos sä et päästä mua, niin tässä me ollaan. Koko perheen ilta. Tässä mä vaan flash flash. Sun silmät sattuu, mä näen sen, koska sun silmät kiiluu valkoisena. Ja selkeästi sun silmiin sattuu. Kaikki tietää, että silmiin sattuu. Ja kun silmät sattuu, niin niissä on valkoista. Se on ihan yleistietoa. Sä et voi estää mun pääsyä sinne. Sä voit hidastaa sitä, joo. Mut sä et voi estää sitä. Joo, sä voit olla tulee, olen niin pelottava, spooky. No tiiäks, kiinnostaaks mua? Ei. Mä tuun pääsen sut tänään läpi. Se ei tässä ole mitään. Mä tuun pääsen sut tänään läpi. Keinoin millä hyvänsä. Vaati se sit 10 yrityskertaa, ja sit se vaati 10 yrityskertaa. Nääks sä, mä vibailen jo tässä. Ja mä edes kiinnostaa, että sä oot siihen, mä meen askel kerralla. Mä vibailen tässä. Käytännössä vaan teen tällaista polvijumppaa tässä samaan aikaan. Mä odottelen, että tää peränä flashlightti latautuu, koska jos mä häiritsen sua liikaa, sit sä hyökkäät heti. Oi saavari! Just noin. Mietiks mä tätä liikaa? Onks tässä jotain logiikkaa? Vai pitääks tässä oikeesti niinku silloin, kun se on hyökkäysasennossa, pitääks silloin mennä taaksepäin? Koska silloin se lähestyy aina askeleen. Nyt mun askeleista kuuluu ääni. Äsken ei muuten kuulunut ääntä askelista. Se kuuluu vaan, jos mä kävelen täällä pylpyrällä, mutta jos mä kävelen tällä nyrkillä, niin sitten ei kuulu mitään. Olisikohan tällä ruutulattien värillä jotain väliä? Pitääkö mun mennä mustan ja punaisen välillä säännöllisen väliajoihin? Tai muuten käy kekkulisti. Ei tässä ole mitään toistettavaa. Okei, nyt ei saa mennä kohti. Kun se hyökkää, ei saa mennä kohti. Ei saa mennä kohti, kun se hyökkää. Ei saa mennä kohti. Ei kohti. Jätä kutiaan. Nyt voidaan mennä vähän kohti. Nyt ei mennä taas. Joo, jatketaan tänne suuntaan. Okei, mä menen tänne. Joo, vielä. Ja sit vaihdetaan suuntaan. Niin sit mennään ihan hitusen suoraan. Taas vaihdetaan suuntaa. No, hiukan eteenpäin, suoraan. Taas mennään siksakkiin. Ja sit siksakkiin tonne. Mennään rohkea askel eteenpäin. Taas siksakkiin. Toisen suuntaan siksakkiin. Otetaan rohkeat 2 askelta. Oho. Rohkeat 5 askelta. Ui. 6 askelta. Ui. Saattaa olla virhe. Ui, ei ollutkaan. Joo, rohkea askel eteenpäin. Nyt pitää olla varmainen. Varmainen askel eteenpäin. Toinen varmainen askel eteenpäin. Kolmas vähän isompi askel eteenpäin. Ihan rauhassa vaan. Askel kerrallaan. On jäykkä kuin porkkana. Mä en halua nyt kattella ympärille. Mä haluan nyt vaan ovea kohti. Hell yeah guys! Hell fucking yes! Yes! Mä tein sen! I done did it! Mika kenttä! Pojat ja tytöt, ladies and gentlemen, ketut ja paavikkoketut ja kaikki ketut. Nyt mennään! Pakko mennä vihreän läpi, okei sit. Oikeesti huo. Noniin. Easy. Kiitos. Älä nyt sano, että tänne ei tuu ketään, koska on pisti easy. On siellä jotain. Joku tyyppi siellä. Tää jotain tyyppiä liikkuu. Hei, mut onks ne parantanut tätä? Ei, miten ne ois parantanut tätä? Tui kauhea. Se oli pelottava Foxi, joo, todellakin. Mun nyt pysyy muuten hyvin napilla toi sormi. Ahaa. Milin on tulossa tyyppi. Mikä toi tarkoittaa? Pitiks siltä mennä piiloon? Ei, se jää vaan siihen odottaa. Okei. Okay. Joo. Hello. Kuka sä oot ja mistä sä tulit? Aha, se lähti menee. Oliko se vaan hänny? Se oli oikeesti tsika, vaikka se näytti Bonnieltä. Tai se veti Bonnien animaation tossa keskellä. Joo, okei. Okay. Selvä. Se oli kummallista. Hui! Täällä on 5. Mä edän nyt vaan niitä nappuloita. Aha! Selvä. Voi! Mennään nyt sitä nappulaa. Mä en tiedä,
Mun sormet tuntui, että ne ei osunut yhtään mihinkään, vaikka mun mielestä ne osui. Oi, ja sä oot niin söpö. Oi, olisitpä sä mun halinalle. Nyt mä tarvisin halinalle ihan oikeesti. Tää alkaa käydä vähän ärsyttäväköksi. Siinä se on! Viimeinen taso! Tykkää, jos sä tykkäsit tosta.